Niin Tampereen Urho Toivakkassa yrittää tehdä. Ota koiravet. Hän pyrkii mäen päälle, pääseekö, jaksaako, katsoo reittiä, kohta on totuuden hetki. Ilona! Aika riuhka. Saksa. No se pystyy. Ja niin hän pikkuhiljaa pääsee huipulle. Vai pääseekö? Ja näin ollen hän kääntää mummon potkurin ympäri ja katsoo reitin ja rohkeasti hän lähtee liikkeelle nyt potkimatta vauhtia, ihme kyllä. Ja näin hän tulee ja kaatumatta. Onko näin? Onko näin? Näin. Ja niin meni, että mukkelis makkeli.